Avaruus. Se on niin iso, niinkin iso, että sinne kun hukkaisi vaikka esim. Ulkohuussin, sitä on mahdotonta löytää. Ja tottakai irtoinen vessanpytty siinä samalla. Mutta minä, kapteeni Quarkki, olen täällä tekemässä tehtävää erään ystävän kanssa, joka tunnetaan nimellä Ratchet, joka vei minun paikkani. Hänen tehtävänsä on kuulla löytää Clankki. Ilman Clankkiä hän olisi yksin. Yksin. Kai sä tiedät, mä heitän suppia ulos tästä aluksesta. Sori vaan, kato olen vain niin täpinäissä, kun pääsee leikkiin taas Bruce Leeitä. Ja tämä on kuule elämäni ehkä parhaimpia hetkiä, kun pääsen taas pitkästä aikaa ajaa. Just. Pidä vaan silmäsi auki. Täällä pitäisi olla todella paljon sotilaita edessä. Ei mitään. Minä olen kuule rohkea tässä hommassa. Mikään ei voi minua pelottaa tai huolestuttaa. Varoitus. Vihollisia havaittu lähistöllä. Pidä kiinni. Nyt tulee osumaa tähän alukseen. Mene! Paskat ne kuset olivat housuun! Pidä se pääsi kiinni! Me ei kuolla tähän! Apelion, käynnistä suoja-asetukset! Mikään ei onnistu, Ratchet. Kaikki on hajonnut. Laskusiivet hajonneet. Leikkari hajonnut. Ohjain hajonnut. No hitto, oishan se pitänyt arvata. Wow, niin tiedän. Se niistä vaipoista.